No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jan Tuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tää video aiheena on YouTube-vlogpäivää 61. Juu, tän on varmaan 70 vuotena, niin kuin eilen. Eilen mä tein 2 tavoitetta ihan vahingossa vaan. Tänä vuonna sitten 70 tavoite ja jatkossa on vaan 1 tavoite. Eilen oli vaan sellainen, että mä haluan tehdä YouTube-vlogia. Kun en keksinyt muitakaan ideoita. Ja niin, olisin mä voinut tehdä muitakin videoita, mut niin. Joo. Mä alkukevästä tein sellaista, että innoissani 2021 kesästä. En oo enää niin innoissani. Hallitus sössi taas koko tilanneen näiden rajoituksien kanssa. Kyllä. Mut ei voi mitään. Katsotaan mitä syksy tuo tullessa. Et joo. Katsotaan sitten mitä korona sanoo, kun kaikki aikuismäistöt on rokotettu. Joo. Mä olen nyt kuunnellut musiikkia. Ja tuolla Petri Nykort, just nimmari tuolla seinällä ja... Juu, se on moro.